Moi! Tervetuloa meidän videoon. Ja mä oon taas videon nimellä vähän kiire. Me nyt just lähdettiin. Joo, mä oon taas bussiin. Kyllä. Joo, bussi nyt vähän. Ei niin paljon aikaa, 10 minuuttia. Joo. Mennään siis eka kamppiin. Siis ostaa keksit, yksi mehujäädöt puoliksi ja mikä toi oli? Sellaiset kautta. Joo. Meidän sporan on 2 minuuttia. Joo, ja nyt toi sporat tuli. Okei, me vähän saatiin juottiin. Ja joo, me nyt mennään kauppaan. Tässä tänne pääsee. Joo. Ai niin tässä shake. Tää haisi ihan hupalta. Miksi nää räjähti? Niin, se mulki. Siis nää vaan räjähti kaikki. Okei. Ai se ihan mieltä. Kippis. Hupalta. Siis varmaan parempaa kylmänä. Joo, ihan hyvä. Siinä maistuu jotain lääkkeä jopa. Joo, siinä on huomaa, että se on alkoholi. Niin. Mut ihan hyvä. Moi, me nyt tultiin tänne Viroon ja nyt me lähdetään kauppaan. Joo, mennään eka Berskaan. Ja hello! Ja siis mun eno oli täällä, sen takia me saatiin juoda. Mutta siis mä olen 18 kuitenkin, mut Mut saatiin ilmasta. täällä on aika lämmin. Tänään piti sataa, ei oo satanut yhtään. Otin mäkin koko matka kannella. Mä heikin. Me ollaan ihan just Hei, tässä on keltainen valo. Punainen! Joo, Me nyt tullaan tänne Rottermaniin ja käydään kaupoilla. Joo. Me halutaan aina mennä tohon, mutta me ei ikin päästä. Mutta täällä on ihan... Oita, me tuohon kävele vaan. Tuossa on Salon niinku outfit. Sillä on mun laukku. Mä oon ostanut sen Virosta. Me sovittiin tuolla toppia ja tuolla mekkoa. Joo, musta tulee muotoillanne. muistettiin ne, mitä mä näytin siellä kopissa. Joo. Me käytiin... Joo. Me käytiin tuolla. Mennään sulle. Joo, me ei tuolla toisessa kaupassa löydetty mitään. Joo, mutta se on tossa, mihin halutaan mennä. Sitten mennään jossain kohti tuu terassille. Ja sitten mennään myös Viruun. Joo, mäkin jos me käydään vanhassa kaupungissakin. Mä ostettiin bikinin alasot. Yläosat. Ai niin, yläosat. Pull&Bearista ja... Mä oon myös Viruun. Joo. Ja me etetään tossa vessaan ja... Me käydään nyt tässä. Me tilattiin nää... Me tuotiin terassille. Joo. Ja vähän vielä ostettiin pari kengät. Joo. Joo, siis nää kengät on siis tällaiset. Joo, nää oli vaan 22 €, noi alennukset. Oi. Niin. Mut siis nää tällaiset. Ihan superkyssä. Ja sit tässä on vähän nää meidän vanhat. Ja mä ostettiin näitä, koska nää on niin hyviä, että lisää suoraspesiaalainen ihan tonnille. Niin, jotain 3 € sitten on super. Me käytiin Mäkkärissä hakeen vaan tähän penkille. On ne tippukin. Joo. Niin se oli siis seuraava päivä. Joo. Laivassa. Ja nyt kello on melkein 9, niin me ystävämme ostettiin, kun me käytiin ruokaostoksia. Joo. No, ei oo ruokaa, mut... Tääkään on Joo. Sitten vähän... Joo. Sitten nää spraytedet. Tää ei oo meille meidän friendille. Kinkkuu se on siinä. Joo. Leipin tuotaan tää ja sitten Joo. punaista myös niihin. Sitten 2 kurisenttiä aamulla. Jotenkin. Joo. Sitten... Tätä mä oltais oltu sitä herkun, me ei yritä Amsterdam, tää on extra versio. Sitten sanat. Joo. Sitten näitä niinku vähän varmuudeksi ja vielä. Se on siis sämpylöitä. Ja sitten. Ja ei muuta. Nyt tää on vaikka jotenkin määräkään. Mä oon pitää tässä kahvia, mut okei, huomenta. Good morning. No, kello on jo 3. Joo. Mut siis me eilen tehtiin ne leivät sillä. Me ostettiin siis näitä sieltä Virosta. Joo. Ja tää toppi oli sieltä esim. Myös.
Mut siis mä näytän nyt näin biksut, mitä me näytettiin. Joo, ja siis nyt, jos parin tunnin päästä meidän yksi frendi tulee meille. Ja sitten, joo. Tällaiset. Joo. Ja Jos ne oli alennuksessa 10. tämmöset. Mä oon tosi söpöä. Joo. Ja.